nainen sai kaupoista ihan kaikkea. Muistat sä kuule, kun mä Auliksen mukana muutin silloin Nummeljoelta nuorena tyttönä Töölön. Siellä kaupassa oli ihan kaikkea. Joo, kuule mä muistan, kun mäkin lapsena äidin asioilla juoksin, niin kaikkea sai. Ja mä siinä pulujakin potkin välillä matkalla, kun ne oli niin hirveän lihavia. Oli kyllä lihavia ne Oli pulut. kyllä. Makkara oli niin paljon makkarampaa. Joo, ja maito oli ravitsevampaa. Voi oli paljon paksumpaa, muistat sä? Muistan, mä ja miehet osas suudella. Kyllä miehet oli komeita silloin ennen, mutta ne pulut, muistat sä miten paksuja? Ne oli ihan hirveän lihavia. Niin ja sit kukaan ei nyt auta tässä seisoo tuntitolkulla. Tässä silloin ollaan me seisottukin, Niin. joo. Kyllä ne pulut oli niin paljon Voiko lihavempia. auttaa rouvia? Mitä sä tuut siihen oikein vainoamaan? Kyllä mä. Kyllä luulet sä, että me ollaan jotain varastamassa täällä? Kyllä meillä on kuule fyrkkaa ja mulki Töölös pankissa vaikka kuinka paljon. Mä vaihdan kauppaketjuun, jos tälle saa rauhassa katsoa. Heti tullaan niskaan hengittämään. Hirveä nuori kloppi, tätä Mä vaihdan kans, mennään. Lähdetään.